Morjesta, meikäläinen Kossuranta ja tällä kertaa meillä on esittelyssä Audacityn kohinan poisto. Mä itse käytän Audacityä aina kun mä nauhoittelen omaa ääntäni videolle ja kun nauhoittaa ääntä, niin siinä on aina kohinaa. Varsinkin kun jokaisessa hiljaisessa hetkessä ja kun käytössä on Emolevyn integroitu äänikortti. Eli nyt ihan esimerkkinä demomaan tätä kohinaa. Mä on ihan tyhjiä tällä Audacityllä ja sitä se selvästi kuulee, että se kohisee jonkun verran, niin sen näkeekin. Joo, eli siinä 5 sekunnin pätkä. Kaikki toi liike periaatteessa on kohinaa, mikä tuossa näkyy. Tämä on itse asiassa harvinaisen tai melko vähän, johtuen mahdollisesti siitä, että mun mikrofoni on melko hyvä. Ja kuten joku huomaa, mä nauhoitan monona, koska siitä nyt ei ole mitään hyötyä nauhoittaa stereona, kun mä puhun yhteen mikkiin. Ei se kuitenkaan tule minkäännäköistä stereokuvaa, mitään hyötyä siitä ei ole. Eli kaikki tässä on kohinaa. Jos mä nyt toistan tän, niin sen kuuleekin. Ja varmasti mä saan sen videolle kuulumaan, mutta eiköhän jotenkin saada. Ja täältä näkee samalla, että siitä tulee koko ajan ääntä. Sitä tyhjää kohinaa. Eli mitä mä teen, kun mä nauhoitan, niin mä laitan nauhoituksen päälle ja se nauhoittaa mun ääntä. Ja sitten kun mä oon lopettanut nauhoituksen, mä annan siellä olla jonkun lyhyen hetken tyhjää. Noin. Nyt mulla on täällä pelkkää kohinaa. Mä voin valkata sen kohinan alueen, tai efekti, kohinan poisto, sitten tää Get Noise Profile. Sen jälkeen Ctrl A, mä valkkaan koko alueen, efekti, kohinan poisto ja OK. Noin, nyt meillä on suora viiva, eli siellä ei kohinaa. Sama tapahtuu kaikki näin lyhyihin hiljaisiin väleihin, missä mä en puhunut mitään. Eli nyt kun mä kuuntelen tän, niin siellä ääni tulee ihan normaalisti, mutta kohinoita ei ole enää ollenkaan. Se laitetaan nauhoituksen päälle ja se nauhoittaa mun ääntä. Ja sitten kun mä oon lopettanut nauhoituksen, mä annan siellä olla jonkun lyhyen hetken tyhjää. Eli tää on ihan hiljasta. Tottakin huomaa se nyt ei ole ihan 100%, mutta se on niin vähän, että sitä ei kuule. Eli ihan näinkin yksinkertaista on kohinan poistaminen ja mä menen tästä tappelemaan jotenkin tämän videolle vielä sillä, että tästä tajuaa jotain. Morjens.